rahaa. Ai vittu, mun käy. Se on minun rahaa. Ei olekaan. Vittu, rahaakin alkaa tulee. Rahaa löytyy vittu sohvan väliköistä jo. Ei mitään, muutto hoituu. Me pyörätään pakastihuoneeseen. Tonille tulee se sitten. Se menee parvekkeelle, se on aika painava. Oho. Sitten tuo ovi on auki. Niin on pakastimet. Ne täytyy laittaa perkele heti päälle. Ensinnäkin pitää saada ne pakastimet tänne ylös. Ja ruuat takaisin sinne. Minun pitää hakea niitä lisää pois. Niin. Riskejä miehiä. Niin tuo penkki menee vittu mulle sinne. Petian hyvä entinen penkki. Tuonne kattila kulmaan. Miten sä olisit? Ei, mutta sinne tulee ne kaksi pakastinta sinne huoneeseen. Niin, mutta tää sohva tulee mun nurkkaan, kun sä sanoit. En mä oikein tiedä. Tää? Ei oikein kaapin ovi. Niin ei, se voi niin. Lähtee vaikka siihen ryhjyneen. No niin, no vaikka tohon noin aikaiseksi. Nyt en saa lakua. Nostakaa ettei jalat raatilla. No ei, nyt on niin hirveä. Hyvä. Nyt sitten ne... ja sitten ne pakastimet siellä. Tää niinpä, jos Jore laittaa sinne sen kulmaryhmän. Niin, ne, ei, mutta ei se oikein sovi. Täytyy miettiä. Ois oikeastaan pitänyt polttaa toi sohva siinä pihalla. No, kaiken kunniaksi. No, mut katsotaan. Tässä kyllä tässä pärjätään.